pitää huolta niiden perheistä. RGD, kämpä niiden verseistä. Tai sun fleksi ei vaan matchaa sun pelimerkkeihin. Ja sun kädet on mun 2 naru. Miksi kannat terää pelossa, sä mukaan haluut savu? Et sä haluu edes oikeesti riislaa. Mun menee hyvin jo, siksi oot kommenteis lisää. Mut oikees elämässä oot mun edes hiljaa. Et mitä katse kontakti ota ees. Jos sä haluut toistua, jopa pöydelles 0G. Stoppaa se ennen lapsi rompane. Kube ja Kettomasa, Suomen ykköset. Te ootte vitun liian pehmeitä vittu, come on! Siellä on jalkapallopalkintoja, ei oo enää sotilaskypäriä, mutta jalkapallopalkintoa löytyy ja tulee lisää myöhemmin. Näyttäkää mulle teidän palkinnot. Tulkaa naamaa eteen puhumaan, jos on asiaa. Ei oo homoja näkynyt vielä tähänkään päivään asti.